Morjesta. Huomenna on se päivä, mitä kaikki on venannut, nimittäin vuoden 2017 TubeCon on tulossa. Ja mua jännittää, ja me ollaan tällä hetkellä Tuomaksen kanssa täällä hotellihuoneessa chillamassa ja valmistautumassa huomiseen päivään. Mitä me ollaan täällä duunattu? Mitä me ollaan tehty? Me ollaan käyty syömässä, nähty sun frendei, pyöritty vähän kaupoille. Eikö se siinä about on? Tyyli joo, kyllä vois sanoa, että siinä ehkä kaikki oli. Tosiaan mä näin tossa noin aamupäivällä, ei ollut kyllä aamupäivällä, iltapäivällä me oltiin Henryn kanssa. Henry tuli morjestaan mua tähän näin hotellihuoneeseen. Sitten me käytiin morjestaan Mandia Eliasta. Ja äsken me käytiin Eerikaa vielä kattomassa tossa noin. Mutta huomenna tosiaan alkaa TubeCon 2017 mun ensimmäinen TubeCon. Mä en oo koskaan ollut TubeConissa. Mua jännittää, mulla on siellä pari meet and greetia, on paneeli, sitten on TubeAvartit sunnuntaina. Mä olen ehdolla siellä, saa nähdä mitä tapahtuu ja mä jaan vuoden vlogkaa palkinnon. Ja te tuutte näkemään tässä videossa niin paljon kaikkea siistiä. Eli mä todellakin kehotan katsomaan tämän videon loppuun saakka. Ja me siis Tuomaksen kanssa yövytään tässä Stadin keskustassa. Tässä Sokos Hotel Presidentissä ja tässä tulee klippiä, miltä tämä huone näyttää. Eli tää on Sokos Hotel Presidentin hiljaisuushuone. Niin tää hiljaisuus on yksi niistä Ivana Helsingin uusista huoneteemoista. Ja mitäs tänne ollaan järjestetty meille? Joona Helman lämpimästi tervetuloa. Ja meitä odotti tällainen ylläri täällä näin. Ihanaa viikonloppua ja nauti herkuista presidentin väki. Kiitos paljon. Musta tuntuu, että tuota viinipulloa me ei kyllä varmaan tuhota. Mut nää tuhotaan sitäkin entistä enemmän. Mut täällä kyllä kelpaa sitten rauhoittua TubeConin härdellissä ja siellä on meitsi matkaseura tänään mukana. Kiitos Sokos Hotel, kun sponssisitte meille tän huoneen. Jes, tässä on mun TubeConin ykköspäivä outfitti. Mä otan tän rotsin kyllä varmaan saleen niinku pois, sit mennä niinku tällä näin. Tää mun verkkopaita yhdistelmää pullotti housuja. Näin on hyvä olla, että voi vähän siellä päällä vaan sitten juosta ja mitä kaikki hyvinkään tapahtuukaan. Mut mennään katsomaan mitä tapahtuu TubeConissa. Siis mun mielestä niinku parhaat vaatteet on semmoset, mitkä ei tunnu miltään. Juu, siis todellakin, todellakin. Tääkin mekko, tää on niinku paljon mukavin. Joo siis älä, mut siis onks sekin jäänyt ruskituksessa? On, on se. Kyllä mä vittu katon. Eikö siis mehän ollaan siis aurinkossa oltu. Niin, mä oon ollut. Mä etsikin varmaan uusi ulkomaailmasta. Joo, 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 siis pari viikkoa olen siellä. Ei, just näin. Mitä? Kohta aukenevat ovet. No niin, tässä näin jotain tätä päälavaa ennen kuin ketään ihmisiä on missään. Täältä näyttää, tää on ihan jäätävän iso. Ja miettikää, pikku Joona Helman on tossa noin kohta. Savolainen pelle. Tuossa noin hyppimässä. Meidät on siis jaettu kahteen joukkueeseen. Joukkue 1, A-lapset sekä Siru Aurora. Joukkue 2, Moona Ilona Delta sekä Joona Helman. Menkää te tonne. Tervetuloa! Me voidaan mennä täältä puolelle. Minut voi nähdä, mutta minua ei voi koskettaa. Olen väritön ja värillinen. Mikä minä olen? Lapsi taivas. Kyllä, taivas! Sieltä tuli! Eli tää päätty kasa! Niin, nyt mä hengaan täällä näin. Missä me olemme siis? Nokia Lounge. Onks meno 6-5? Täällä kaikilla Nokia. Niin, kyllä. Onko teillä ollut hauskaa? Aina. Mitä te odotatte? Varsinkin tulee hauskaa. Niin, no kyllä sä tiedät. Sulla on kova haippi ollut tämän vuoden aikana. Kiitos, kiitos. Kiva kuulla, että joiden sanoi tolleen. Ihan hyvin, niin kuin on siellä joku melkein 30,000 alle vuodessa. Niin mielestä ihan ok. Mulle se on paljon. Mulle se on paljon. Se on todella paljon, jos miettii. Ensimmäinen meet and greet, ihan just. Miltä tuntuu? Jännittää sitä, että sitä on varmaan. Ei. Hei! Yes. Ihanaa. Mahtavaa, ja sitten seuraava. No niin, kattokaa vaikka sinne, katsotaan. Hyvä, ja sitten tänne vielä. Siis, toi miitti on nytten ohi, ja teitä oli siellä ihan sairaasti. Siis mä oon aivan sanaton. Kiitos niin paljon, että kaikki tuli morjestaan. Mä en todellakaan ajatella, että siellä olisi näin paljon porukkaa. Mä oon siis ihan niinku, että mitä hittoa. Siis kiitos. Millä tavalla voidaan muuttaa maailmaa? Musta tuntuu, että jos niin kun tyypit tekee yhdessä, yksinkin voi tehdä paljon, mutta mitä enemmän me niin kun ajatellaan yhdessä,
niin mä oon aina sanonut sitä, että unelma, mitä me unelmoidaan yhdessä, on niin kuin semmoinen, mistä voi syntyä todellisuus, koska tosi usein unelma, mitä me unelmoidaan yksin, niin voi olla vaan pelkästään unelma. Tubecon päivä on ohi ja täällä on ihan jäätävä sää, siis täällä saattaa tosi paljon vettä, mutta mä selitän kaiken, mitä on tapahtunut, niin hotellilla. Siis tässä videossa ei ole tullut mitään siirtymäkohtauksia minnekään, tää on ollut tällaista putkikuvaamista koko ajan, mutta me ollaan nyt täällä hotellihuoneessa, ja mitä me ollaan tässä nyt tehty, ei oikein yhtikäs mitään, me ollaan vaan chillattu, tai silleen, ei se olla kyllä chillattu, ollaan käyty suihkussa, katsottu huomiset kamat kuntoon ja tälleen, safkattu tosiaan. Mitä voisin tästä päivästä sanoa? Oli kyllä ihan tosi huippua. Niin paljon kiitoksia kaikille, ketkä tuli moikkaamaan. Teitä tuli ihan sikana joka puolella. Ja huomenna tosiaan sitten avartsit. Ai, se on kyllä sitten. Se on mielenkiintoista. Saa nähdä sitten, kun te näette mun asun ja kaikkea, mitä tapahtuu. Jännä ja mä jaan sen palkinnon ja oh my god. Mutta huomiseen. Tubeconin sunnuntaipäivä on tällä hetkellä käynnissä ja me olemme Henry Harjusalon backerillä. Mä olin sanomassa, että meidän backeri, mutta tää on siis Henryn backeri, mutta kun olemme hyviä ystäviä, niin tää on myös meidän backeri. Mut meillä oli äsken generaaliharjoitukset, kaikki meni hyvin, avartus tulee olemaan tosi siisti. Ja ekana me mennään sitten mun paneeliin, mikä alkaa 11.00 puhumaan vinkkejä aloittaville tubettajille. No toi on kyllä hyvä kysymys. Mä ehkä itse kun mä aloitin vasta tekemään videoita, kun mä olin 21-vuotias, niin mulla on ehkä vähän eri näkemys maailmasta, mitä silloin varmaan Pini oli, minkä ikä se olisi. Niin siinä on 10 vuotta käynyt, niin siinä on vähän ehkä silleen, tiedätkö, ajattelin eri asioita, YMS on käynyt varmaan eri asioita läpi. Mutta mun mielestä kun aloittaa tubettaa, niin mun mielestä kannattaa miettiä itsessään sitä, että mikä on se sun vahvuus. Ja eikä niinku, jos sulla on vaikka erilainen puhetyyli, jos sulla on joku vaikka erilaiset, tai silleen sulla on tosi oudot, ei oudot, päällä sanat, siis erilaiset hiukset, niin sitä tietysti kannattaa tuoda esille ja olla silleen, että hei, tää on mun juttu, ja tehdä siitä sun erilaisuudesta tai siitä jutusta sun vahvuus ja sitä niinku. Sitten kun se jää mieleen, niin sit maailma on avoin. Hei, nyt mä oon tullut tuolta noin mun paneelista, puhuttiin aloittaville tubettajille, niin puhuimme myös heille ja kerroimme vinkkejä Pinjan, Miron ja Mandin kanssa, mitä voidaan tehdä. Oli tosi jees, oli tosi kiva puhua, toivottavasti jotkut saa jotain siitä niin kun inspiraatiota, niin se olisi parasta. Mä odotan tässä näin, ehkä about puoli tuntia, sit mä lähden mun miittiin tonne United Screensin pisteelle ulos. Ihanaa se on muuten ulko, niin siellä ehkä vähän tuulee, niin ei tuu niin kuuma. Jep, täällä on vähän lämpöinen. Meidän on ollut, oh my god, näytä hyvältä. Yes, give that. Mutta tosiaan, hauska päivä ollut ja mennään katsomaan, mikä meininki Meet & Greetissä. Oletko se sinä? Onko se sinä? Mutta kun minulla on niin ikävä sinua. Ata, ihana nähdä sua. Onko sulla kaikki ok? Oi ei. Siis mulla on nyt kaikki päivän jutut tehty ja mä löysin tällaisen ihanan kaunottaren mun kanssa tänne kävelemään. Ja siis nytten kun paneeli on käyty, miitti on käyty ja seuraavaksi mitä me käydään on, siis avartista alkaa kohta. Oh my god, pitää vaihtaa vaatteet ja kaikki valmistautua juttuihin. Ja sitten valmistaudun. Mä en osaa puhua, koska mä oon niin jännittää, että avarts. Ja mä. Ja hän. Ja mä niin toivon, Joona, että sä voitat oikeesti. Voi kiitos, mä niin toivon, että sä voitat. Mut musta tuntuu, että sä voitat paljon todennäköisemmin kuin minä. Mut hei, tässä on oikeesti lupaus. Ja tää tehdään. Jos sä et voita, niin otetaan sellainen klippi, missä mä hakkaan kirjallisesti mun päät seinään. Joo. Jakaa omassa rohkeudessa opettaja, sama vahe vaimalle, Joona Helma.
siistiä. Siis joo, mä äänestin Tuuliin, siis, koska Tuuli on best. Mulla oli säris kädet silloin, kun mä niinku olin tossa lavalla, kun se ei sanoo, että voittaja on. Mutta Tuuli voitti, koska Tuuli on best. Kiitos, ihana. Me ei voitettu! Miten se haittaa? Ei niin! Ei haittaa, me ollaan silti aina parhaat! Eipä haittaa! Ikuisesti katkerat! Joten totuudestaan katkerat suorat ei haittaa! Ei haittaa! Eiköhän oikeesti, kaikki jotka on voittanut on ansainnut sen! 110 prosenttia! Mandi, sä sanoit, että jos mä en voita, sä hakkaat päätä seinää! Tolppa lähtee! Ai haittaa! Kyllä! Ei haittaa! Tee se mun takia! Ei niitä! Kiitos! Ai! Hei, nytten on Tubecon ohi. Ja ei tullut voittoa, mutta se on täysin fine. Se ei haittaa. Siis Tubecon, kiitos kaikesta. Mä ajattelin, että mä pistin tämän vlogin nyt pakettiin, että mä enääks enää himas niinku puhut tästä. Tai siis kun mä oon oikeesti tosi väsynyt, mutta laitetaan mua vähän tummemmaksi. Niin sanotaan se, että kiitos kaikille teistä. Kaikki te siellä, jotka tuli morjestaa mua. Kiitos tuhannesti. Olette ihan bestejä. Hän tulee tänne. Mitä sä täällä teet? Mä olen täällä. Mutta kiitos kaikesta. Mä suljen tämän videon tähän näin. Me nähdään ensi videossa. Tuutte parhaita. Muistakaa tykkää videosta. Tehän tälleen niin kun lopetetaan, niin antakaa peukku pystyyn. Jos tekin olette sitä mieltä, että ei haittaa, vaikka se ei voittanut sitä vuoden tulokaskohtaa, vuoden tähtitulos, mikä ikinä olikaan. Se haittaa. Peukku pystyyn. Tilaa kanavaa, kommentoi alas kaikkea mitä sekin haluat, niin me nähdään.